Olivia, pyydä minulta mitä tahansa, mutta jätä tuo luhtalon torpa rauhaan. Mitä järkeä on lahjoittaa torpa miehelle, joka tekee minulle pelkkää vahinkoa? Mutta enhän minä ole puhunut sanaakaan luhtalasta. Ja ellei minä onnistu baronittaren välityksellä, tulen käyttämään muita keinoja. Mitä te aiotte tehdä? Te. Lauri minä olen. Voi älkää lähtekö vielä. Mieheni on matkoilla ja minä niin pelkään ukkosta. Herra baroni ei varmaankaan pitäisi tämän tapaista ukkosen johdattimesta. Thank you.